Suomen Kennedy. Joo. Jätän nyt itseni kuvan ulkopuolelle. Ääneni kertokoon kaiken. Ei pidä ihmisen pelästyä eikä pelätä etukäteenkään vanhuuttaan tai ikääntymistään. Kaksikymppinen on erilainen ihminen kuin sanotaan nyt 100-vuotias. Myös rakastelu hommissa. Siellä pari tipua tuli puuhun. Kyllä linnutkin rakastelevat. Siitä voitte olla varmoja. Ilman sinua. Tai sanotaanko, sinä ja minä olisimme jääneet syntymättä, jos ei olisi ollut vanhemmillamme rakkautta ja rakastelua toisiaan kohtaan. Joo, eli 20 ja 100-vuotias ovat erilaisia myös rakastellessa. 20 minä olin semmoinen pika, nopea poika sänkyhommissa useinkin. En nauttinut niin sanotusti koko rahan edestä. Joo, tänään on tilanne eri, siis lähes 100-vuotiaana. Tänään osaan nauttia tytöstäni hänen vartalostaan varpaista päähän. Ei mitään kiirettä, vaikka menisi tunti, kaksi, kolme. Näin se tänään menee, jotenka lohduttaudu sillä ajatuksella, että ikääntyessäsi sinusta tulee parempi rakastaja ja rakastajatar myös. Takaan tämän Suomen Kennedy.